Sijoituksella jos onnistut tekemään plus 100% tuloksen vain 10 kertaa. Olin se on jo miljoonan osin. Kyllä kannattaa laskea uudestaan. 1000 euron sijoitus ja 100% tuotto on 1000. Jonne sulla on luettu ymmärtämisvaikeuksia. No mitä mä en ymmärtänyt tässä. Voisiko avata tota sun laskukaavaa, kuinka pääset miljoonaan? Jonne mene vaikka pyöräilemään ja ota happea, toimisi aivot paremmin. Esa just tulin pyöräilemässä syökkeeltä. Tossahan lukee, että 10 kertaa sama temppu olin, niin miljoona on taskussa. Älä trollaa, no suosittelen. Oikeasti vähän kertaamaan noita prosenttilaskuja ennen kuin nollaa itteesi enempää. Täällä 100% tuotto tarkoittaa sitä, että tuplaat rahasi. Jos tuplaa 10 kertaa ton potin, niin laske paljon se on. No mene itse asiassa vähän ylikin, piti oikein laskea.